Niin. Tässäpä olisi tämmönen autotalli, joka on melko paskanen. On kyllä kaikenlaista kamaa siellä sun täällä, mutta pitäisi alkaa laitteleen kondikseen tämä ja tietenkin siivuamaan tämä ja tuo seinä, väliseinä pitäisi tuosta ottaa pois, että siellä on semmoinen varastotila tuolla takana ja saa niin yhtenäiseksi tämän tallin kanssa, niin saa enemmän tilaa. Mahtuu auto tänne ja siinä on vähän Subaru antanut öljyäkin lattialle näköjään. Niin, mutta tätä pitäisi alkaa laittelemaan tosiaan kondikseen. Katsotaanpa tää ulos sitten. Ja siinä on tommonen Skido MX-AX 440 tuossa peitteen alla. Ei lähde käyntiin. Tuskin mikään iso vika on, mutta jotakin kontenttia siitä voisi tehdä ja laitella sitäkin. Tässä pikkuhiljaa niin olisi talveksi sitten vaikka ajo-osa, niin sitten katsotaanpas tää. Tuossa olisi sitten tuommoinen peli, mitä pitäisi kanssa alkaa laittelemaan. Ei ihan tuo ulkopuolisilla ittiä miellytä ja tekniikkapuoltakin ja muutenkin vähän laitella. Ei ole mikään 2 viikon juttu, että saattaa mennä kauankin aikaa, mutta tehdään tuostakin jotakin matskua tänne, kun ehditään. Tämmöisiä juttuja. Kehitellään jotakin.